Loksetti 5H ja Moipun koura. Moipun koura me ei kyllä kosketa mitään, mutta ainahan se kannattaa sanoa, minkälainen koura on koneessa kiinni. Joo, täällä on alkuperäinen ohjausjärjestelmä parkkeri alkon temppuilemaan ja täällä on näitä sähkökaappeja jo ympäri konetta, jossa on parkkerin bokseja ja XT2 ja mitä eli onkaan nää, en mä enää noista nimistä niin tiedä. Näitä on ympäri konetta vaikka minkälaisia. Ja tämän koko järjestelmän pitäisi nyt päivittää. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Mittalaitteena on motomitti, siihen me ei kosketa. Ja täällä on moipulainen. Minä ainakin olen ollut vaikuttunut näistä, mitä on tullut. Muutamaan tämmöiseen on tullut ohjaukset tehtyä. Niin, älyttömän näppäriä pelejä. Mutta tosiaan siihen me ei kosketa tällä kertaa. Mietitäkin sanoa, että onneksi ihan riittävästi tekemistä muutenkin. Käydäänpäs tuossa hytin kautta pyörähtämässä. Sen verran uusi kone jo tämä on. Mikäköhän tää on? 2007. Niin täällähän on ohjausjärjestelmät alkaa olemaan jo varsin sivistyneitä näissä 2000-luvun koneissa. Elektroniikkaa ja rompetta on niin kauheasti. Täältä lähtee, siellä on moduuleita. Ja täällä on jo Mitronin PC:itä ja tossa on jo liitin, josta yksi boksi on otettu poiskin. Onneksi on sentään jonkunlaisia kaavioita olemassa. Ja erinomaisetkin kaaviot itse asiassa. Niin on jotain toivoakin saattaa tehtyä. Vanhat parkkerin kahvat, LM3D-kahva. Nämähän on sitten semmosia, että näitä on aika monesta koneesta tullut vaihdettua. Hyvä kahva sinänsä, mutta kun ei varaosia oikein mennä saada. Jos saa, niin ne on hinnaltaan sitten semmosia, että tyyriinpuoleisia. Niin kun ne on väyläkahvat, niin kurja ominaisuus siinä tietenkin on se, että varaosia on vaikea saada. Kun pitäisi olla sama ohjelma, samat väyläviestit, mitä se kahva lähettää. Jos valmistus on noista kahvoista lopetettu, niin siihen ei oikein varaosia saa sitten. Sitten täällä on tää vanha näyttö. Näissäkin sama asia. Jos ei enää valmisteta, niin vaikea niitä on korvata uusilla osilla. No, me laitetaan oma kahva tuohon tilalle. Se menee ihan kivasti. Ja kytketään kaikki, luetaan ne nappulat, mitä tarvii. Tihkukytkimen nappuloita. Sen verran uusi kone on kyseessä, että pyyhkijätkin menee jo tuon ohjausjärjestelmän kautta. Eli nappula tuosta paneelista on luettu tuohon vanhaan parkkerin kahvaan sisään. Sieltä väylällä mennyt tänne kaappiin tälle purkkiloiselle. Ja purkkiloinen ohjaa tuosta releitä, jotka ohjaa sitten pyyhkijöitä. Kun se on aikaisemmin mennyt tuolla tavalla, niin kyllähän meidän semmoinen pitää tehdä uuteenkin. Ei se mikään ongelma ole. Työtä siinä kyllä menee. Ja muun muassa näitä niin sanottuja aputoimintoja tuntuu oleva aika paljon. Portaiden nosto, hytin kallistukset. Kallistuksella on oma anturinsa siellä. Että saadaan tehtyä semmoinen hytin kallistussysteemi, että se pitää hytin vaakatasossa, niin se pitää tehdä. Kyllä. Ei se mitään, se on vaan tekemistä. Venttiili on tuossa. Parkkeri, niin kuin melkein kaikissa. Ja se on sinänsä ihan peruskauraa, kuormamme ohjaus jo tässä vaiheessa. Uskaltaisin sanoa, polkimilla on tuo jalustan tiltti. Tämä näin, kun on kallellaan tuossa, niin tuo tiltti on tuossa polkimilla. Siihenkin joissakin malleissa ainakin on oma anturinsa. En ole vielä perehtynyt, onko tässä. Pitää ne alkaa tuosta pahvilaatikosta ottamaan roinaa pois. Tässä kun alkaa olemaan jo noita vanhoja ohjainbokseja ympäri konetta ja muuta, niin me ei enää pelkillä kahvoilla selvitäkään. Täällähän niitä löytyy. Tuo menee hyttiin. Mutta missäs ne kaikki muut on sitten? Vai jätinkö mä ne kotiin taas? Johtosarjaa tein ihan varta vasten tuossa. Piirsin kuvat ja tein. Sähkökaaviohan tämmöisissä auttaa ihan älyttömästi. Tietää suurin piirtein missä päin konetta on mitäkin toimintoja ja mitä mikäkin boksi tekee, niin se on kyllä tosi iso apu tämmöisessä päivityshommassa. Täältä meillä löytyy uutta purkkia.
Tämä laitetaan... Niin, enpäs tiedä mihin tämä laitetaan. Nyt pitääkin vähän miettiä tää tilanne uusiksi. Koska tossa on yksi sähköboksi tuossa etuvaunussa tai tuossa hytissä. Ei me sinne sitä haluta. Tämä me halutaan tänne. Ohjaamaan täältä kaikkea ajoa ja pumppuja ja mitä toimintoja täällä onkaan. Ja käskyttämään moottoria. Moottori on muuten taas väyläohjattu ihan perinteinen rivipumppu, mutta kuitenkin väyläohjattu jo. Eli siihen meidän pitää maajärjestelmä kytkeä tuon moottorin väylään ja käskyttää sitä sieltä. Se on ihan näppärä ominaisuus. Tietenkin huono puoli on se, että siinä on se moottorieku, että niissäkin voi olla sitten jo takkuamista ja muuta, mutta sen ohjaaminen on helppo. Tuommoinen boksi johonkin ja sitten tämmöinen pienempi boksi laitetaan tuonne hyttiin. Mä korvaan sen suurin piirtein 4 kertaa suuremman parkkerin boksinsa. Koollahan ei ole väliä. Vain toiminnallisuudella. Joo. Ja lisää kaapelia tulee. Lisää kaapelia. Noin venttiilipiuhat. Täältä tulee hytipiuha. Nuo. Alkaa siinä olemaan jo roinaa. Puretaan vanhoja sen verran mitä pystytään. Se voi olla, että ihan hirveästi vanhoja piuhoja ei saa pois tuolta, kun siinä on niin kuin kaikki yhdessä järjestelmässä, niin se voi olla vähän vaikeaa, mutta yritetään tehdä sillä tavalla niin sanotusti dokumentoidusti, että tiedetään mitä on tehty ja tulevaisuudessa huoltomiehet sun muut, jos tarvii tulla, tai kun tarvii tulla koneen ääreen joskus myöhemmin, niin tietävät mitä ollaan tehty. Se on niin kuin selkeä. Ensimmäinen päivä alkaa olemaan pulkassa. Vielä näyttö tuonne hyttiin. Noin. Suurin piirtein siinä. Vanhat boksit saatiin otettua pois. Tämän luukun takana ei ollutkaan mitään. Jonkun aikaa sai etsiä venttiiliä, mutta kyllähän se sieltä tuolta löytyi. Piuhat vedettiin sinne. Tuossa on yksi sähkölaatikko. Sieltä me jätettiin boksi kokonaan pois ja saatiin kaikki siellä oleva toiminnoisuus tuolta muilta bokseilta luettua. Se on ohjannut noita venttiileitä tuossa. Täällä on vielä piuhat suurin piirtein jätetty näin niin kuin testikypsäksi. Ja tuossa on boksi, joka korvasi tässä tilalla olleen sen yhden boksin sekä tässä olleen toisen boksin. Kyllähän näistä aina tulee vähän mieleen, että täällä nyt niin kuin sörkitään aika pahasti, kun on vanha liiti, josta yksittäisiä piuhoja napsitaan ja laitetaan liittimet väliin ja sinne mennään. Mutta tämmöisiä nyt tietenkin mieli välttää mahdollisimman pitkälle, mutta tässä tapauksessa minä en näe oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa. Mitä uudemmaksi kone menee, niin kyllähän ne niin järjestelmät aina monimutkaistuu ja tulee ominaisuuksia lisää. Ja tämmöisessä kun otetaan vaan tuo niin sanotusti fiksu ohjausjärjestelmä korvataan, mutta sinne jää paljon niin releitä ohjattuja toimintoja. Tässäkin samassa johtosarjassa on koko tuo moottorin ohjaukset sun muut, eihän niihin kannata koskea. Se olisi aivan järkyttävä työ lähteä vetämään kaikki nuo relepuolikin ja tuommoinen voimavirtasähkö uusiksi. Plus pitää vähän kehua kyllä koneen valmistaja, kyllä Loxetilla osataan tää homma. Kaikissa kaapeleissa on merkinnät. Täällä näkyy numeroina jokaisessa piuhassa, eikä vain ja ainoastaan siellä piuhan päässä tuota yhtä numeroa, vaan koko piuhan matkan täällä näyttää olevan tonne niin pitkälle kuin tästä näkee, niin siellä on muutamien senttien välein aina noita numeroita uusittu. Eli vaikka me piuha laitetaan poikki, niin täältä vanhasta liittymistä me nähdään, että mistä reiästä piuha on napsattu poikki ja uudet piuhat on kytketty tänne, niin näistä nähdään edelleen. Ehkä huonosti näkyy, mutta pienellä tuolla harvaissa noissa piuhoissa näkyy se numero, että mikä piuha se on kytketty mihinkin. Ja johtosarjakuvat, kaaviot vimpan päälle hienot. Pikkutarkat pitää paikkaansa. Tämmöisiä pitäisi olla kaikissa koneissa. Niin, näiden avulla on kyllä varmasti ihan niin kuin jälkikäteenkin selvitettävissä, mitä on päivitetty ja millä tavalla. Totta kai kun uusiksi laitetaan, niin kyllähän se vähän niin kuin vastuu meille siinä jää sitten, että koneen pitää toimia jatkossakin. Hytissä on sähkökaapin taakse laitettu kaikki. Tuonne kattoon laitettiin yksi boksi. Kahvat on vaihdettu. Niistä tuli ihan siisti tätä ylhäältä päin.
vähän tommosia normaalia isommalla kauluksella kun laitetaan, niin se parkkeri kahvan tiloille sopii aika hyvin. Ja nämä on Motomitin katkaisijat. Nyt kun Motomitti jätetään tuohon, niin näihin me ei kosketa. Ne tulee tollaan ja niihin oli semmoset kumilärpäke systeemit. Tämmöset. Aika elämää nähneet. Ollut käytännössä liimalla kiinni kahvassa. Tämän me saadaan vielä huomenna tuohon noin. Ja nappulapaneet liimuttua siihen kiinni. Niistä tulee ihan hyvät. Ei uudet, mutta ei ne olekaan. Jos mittalaitet laitettaisiin uusiksi, niin voisi nuokin päivittää samalla, mutta nyt me pidetään ne sillä tavalla kuin Motomitissa on ollut. Pikkusen mua jännittää tuo Motomitin kanssa, että se on väylästä ottanut rotaattori ja koura auki kiinni ohjauksensa, niin katsotaan miten se huomenna saadaan pelaamaan, mutta niin se on kuin ajan kysymys, että montako päivää siihen säätämiseen menee, että jossain vaiheessa se lopulta sitten toimii. Joo, se näyttö vielä laitetaan piuhan päähän. Niin sitten se onkin sitä myötä tältä päivältä nyt valmis ja huomenna jatkuu. Siellä on tunarit vauhissa. Joka testikäyttö. Hetkinen, mietitäänpä mitä me täällä tarvitaan. Pistetään kone käyntiin. Yes. Pistetään Motomittiinkin virrat päälle. Näin kaikkiin vehkeisiin. Tähän pitäisi toimia. Portaat ylös. Ne nousi tuolta. Huomihan toimii. Sitten jos mä laitan tosta suunnan taaksepäin ja lähden peruuttaa, niin sen pitäisi lähteä taaksepäin. Nyt vähän jännittää. Joo. Ilmeisesti ei ole jarrut päällä. Kulkee sen verran helposti. Noista jarruistakaan ei ikinä tiedä. Vai onko jarrut päällä? Outoa ulvontaa. Aha. Sä tämmöset moottorin kierrokset tuolta. Pidetään ne pienessä 1200, ettei se koko ajan pörytä niitä. Noin. Ja sitten meillä oli ohjaus. Ohjauksen suunta on vähän... Ui, kauhistus tää on. Mikäköhän tässä ohjauksessa? Sitä pitää nyt hetki katsoa. Ohjaus teki jotain ihan omia. No sitähän ei ole säädetty ollenkaan, niin se hyökkää hirveellä vauhdilla. Mä säädän nopeasti, ettei ihan... Tää ohjausvipu on vanha ja kulunut. Pitää ne vaihtaa uusi vipu siihen. Noin. Vähän otetaan rauhallisemmaksi tuon vauhdin. Noniin, kokeillaan nyt. Ja suunta vaihdetaan myös. Jes. Oliko mulla täällä ajo päällä? Ajopumpussakaan ei ole muuten mitään säädetty vielä. Mitä sinä huudat? Joo. Kyllähän tää sinänsä tottelee ihan. Vedetään puomi pitkälle. Toimikohan tuo Motomitti? Yes. Pyörii ja toimii auki kiinni, pystyy myös naputtamaan. Ja hyvä. Tää riittää meille Motomitista tässä vaiheessa. Puomia vähän pidemmäksi tonne. Ja sitten pitäisi mennä ulos täältä. Pumppuukin pitäisi säätää, mutta minä säädän sen, kunhan saadaan tää vekoti ulos. Mikäköhän siellä ulvahtaa aina tolla tavalla? En tiedä. Ei oo vielä ainakaan seinät lähtenyt mukaan hallista ja... Montakohan päivää tämänkin koneen ääressä tulin tuonne sun. Ei ku... Niin joo. Tähän kääntyy tätä hassusti. Mitenkö tää kääntyy tää perä?
Siinä on nyt ohjauksessa joku ongelma. Se ei käänny tuota perää kunnolla. No niin, no mulla on niin pienille virroille laitettu tää vekoti, että otetaan vähän se eteenpäin ja käännetään tuo perä suoraan, enemmän virtaa sinne, niin auttaisikohan sen nyt? Taaksepäin ja meni vähän niinku temppuilemiseksi tämän ohjauksen kanssa. Noniin. Moottorikierrokset vähän elää, kun mä säädin työkierrokset tommoset joku 1500 ja en oo tosiaan ajotilalle niinku laittanut oikein niinku mitään kierroksia. Se nyt menee tyhjäkäynnin ja jos mä pikkusen polkasen tästä, niin se heittää jonkun 1200 vaan ajolle. Ja on tyytyväinen sen kanssa. Nyt kun mä käytän kuormaajaa, niin se taas nosti sen 1500. Ei siinä mitään. Käännetään se tohon. Siellä on jotain öljykanistereita takana. Yritän tähdätä niihin. Noin, antaa se olla siinä. Kokeillaan tuota kuormaajaa vähän. Siinä on tuo lavetti. Toimiiko se? Jep. Aika mukavasti, rauhallisesti toimiikin. Noin. Motomitista en näistä nappuloista tiedä mitään. Mutta katkaisu on varmaan tuo iso nupikka. Ei, se on syöttö. Katkaisu löytyy tuolta. Ja toimii ihan hyvin. Pitää vähän säätää paineita, että kone ei kyykkää. Sitten tää hytin kallistaminen. Mitenköhän tää toimii? Tosta. Eiku tuolta noin. Käsikäyttö siellä pitäisi hytty kallistua. Joo. Joo. Ja sitten tässä on muuten hytin kallistusanturikin. Jos mä nyt laitan se automaatille, niin se itsekseen nostaa sen pystyyn ja jää siihen. Ainakin pitäisi. Hei! Jes! Hyvin toimii. No niin, sit kovasti vaan säädetään näitä. Otetaan portaat alas. Noin. Ovi auki. Sehän toimii. Nyt vaan kovasti säätöjä. Käyttää vaikka tuohon Nasaselle tuohon pihalle, jos haluat. Joo, mä ajan sen siihen ja samalla tulee tossa kun menee tästä kaltevasta paikasta, niin kokee tuo vähän tätä hytin kallistusta. Toimiiko se? Mä pistän pökkiä kiinni. Niin. Joo. Ja. No niin, yksi asia heti minkä unohdin oli tuo, että koneella ei saa ajaa sillä tavalla, että jos nuo portaat alhaalla. Joo. Tänne on tullut nyt tehtyä vaikka mitä kaikenlaista, mutta mä saan täältä. Joo. Mä saan täältä otettua, laitetaan vaikka ajopumppu. Niin ajopumppua saa ohjata vain jos portaat on nollasta poikkeava. Niin nyt se pitäisi tehdä sen, että kun portaat on alhaalla, niin ei se suostu ajaa. Joo. Mutta jos mä nostan portaat tuolta ylös, noin, ja sitten polkasen, niin kyllähän se liikkuu. Suuntanappula väärinpäin. Joo. Ajosuunta pitää säätää ja sitten ajotilan kierrokset, ajotilaa menee. Minkä takia ajotila ei aktivoi mitään, koska ajo N ei varmaan tuolla toimi. Tää nyt on vaan tämmöstä rämpäämistä, että saadaan kaikki kuntoon. Mut sit kun kaikki on kunnossa, niin kone on valmis menemään mettään. Mihinkä mä sen laitoin? Hei. Miksi mä löydä? Missä mä olin? Hetken. Ei, kun niin mä oon väärässä laitteessa. Oikea kahva. Ajo ääni. Tulee kytkentä. Ohjaus. Mutta ei mikään muu laite.
Ajotila pitää aktivoida polkimella. Polin oli meillä tuolla on tommonen ylimääräinen CAP-moduuli. Polin. Eli mennään oikea kahva, ajo N, sen aktivoinnin käytetään ohjausvipua sekä polinta. Noin, katsotaan nyt. Nyt kun mä pajan polinta tuolta, niin moottori herättää kierrokset. Hyvä. Noin. Sitten se oli se ohjauksen säätö. Tämä on sitä ihan perusjuttua, eli otanpa tuo kurmaajan kuva tuohon näyttöön. Näin. Meillä on tässä tää ohjausvippu. Itse asiassa se näkyy tässä kuvassa tuolla ylälaidassa. Niin mä voin siitä painaa ja pääsen ohjauksen liikkeiden säätämiseen. Ja tarkoitus on nyt se, että pikkusen kun kääntää vipua, niin heti viiva hyppää joko vihreälle tai punaiselle puolelle, riippuen kumpaan suuntaan ohjaan. Mutta kun mä sen teen, niin mitään liikettä ei vielä tapahdu. Liike tapahtuu, kun vipua kasvattaa. Nyt alkoi tapahtumaan. Aika paljon joutui kääntämään, että tapahtuu, niin mä haluan silloin kasvattaa minimivirtaa. Valitsen sen ja sitten täältä puolta meidän pohjasen se kasvatti arvoa. Ja mä voin minä hetkenä hyvänsä testata sitä tästä. Parani, se on aika hyvä. En säädä ohjausta ihan niin herkäksi mitä kuormaajan liikkeet. Yleisesti ottaen silloin siinä on vähän niin kuin varaa. Joo. Noin, otetaan tuota kuormaajaa vähän sen tonne järkevämmin. Tuohon lähelle noin. Ja nyt kun täältä ajaa, niin ohjaukseen tarvitaan ehdottomasti maksimivirtaa korkeammalle, että saadaan vauhtia lisää. Noin. No nyt on vauhtia ainakin ohjauksessa. Toisen suuntaan ei, mutta toisen suuntaan löytyy vauhtia. Täältä vielä. Noin. Kun on vanhat venttiilit kyseessä, niin niiden ei tosiaankaan tarvii olla noiden vasen ja oikea suuntien numeristen arvojen mitenkään samanlaiset. Ne voi hyvinkin olla erilaiset eri puolilla, riippuen miten kara on kulunut ja tällä tavalla. Mutta mä luulen, että meidän hytin kallistus jopa toimii. Minä ainakaan tuntenut tässä erityisesti miten. Joo, kyllä tää vähän tätä hyttiä kallistelee. Mitenköhän me saataisiin sitä testattua vähän enemmän? Tässä on tosi kalteva paikka. Pitääkö ajaa rengas ton kaivinkoneen kauhan päälle vai mistä me saadaan tästä kalteva paikka? Peruutetaan tonne. Taaksepäin. Ei, kun se oli eteenpäin. Nyt on taaksepäin. No ehkä jos tosta vertaa, niin hytti saattaa vähän kallistua suhteessa kuormaajaan. Nyt ehkä vähän. No joo. Sen verran mitä pystyn järkevästi testaamaan, niin kyllähän tää pitää tätä hyttiä vaakatasossa. Ja itse asiassa kyllähän mä näen sen täältä, kun mä menen tonne käpin tiltti on mulla. Tossa on tommoset virta-arvot. Onkohan ne? No joo. Niitä ei varmaan ihan tarviikaan säätää. Nyt jos mä lähden ajamaan, niin se varmaan tossa näytöllä näkyy, että se kyllä se siellä käy aina ohjaamassa, käy tuolla korkealla ja tasoittaa hyttiä toiseen suuntaan. Ja punaisella käyttää pientä ohjausta tuolla koko ajan. No joo, kyllä tässä aika paljon pitää. Joo, kyllä tää hytti kallistelee tässä samalla kun se tuota ohjausta tekee. Ei mikään ihan huono. Mutta mettään pitää päästä, että pystyy kunnolla testaamaan se. Japankoneen ääressä olikin aika paljon tekemistä. Jouduin säätämään tuota sisudiisseliä. Se sanoi muuten aikaisemmin väärin, ei se mikään rivipumppua. Se on ihan common rail-kone. Väyläohjattu sellainen. Ja saatiin ohjattua, mutta oli nyt vähän työn takana sekin. Ja motomittikin oli vähän työn takana. Saatiin sinne rotaattori ja koura auki kiinni tieto. Huomattiin siinä samalla, että siellä on ilmeisesti, kun se muistilta patteri loppu, että siinä ei, se on vähän niin kuin tyhmänä tällä hetkellä. Ei kerää tietoa eikä muuta, että se vaatii tekemistä. Mutta energiakourahommassa saattaa vielä ihan hyvin toimiakin, niin antaa se olla siinä ja me saadaan se koura pelittämään tuosta.
Joo, sitten tämä on enää säätämistä vaate tämä kone, että saahan se mettään. Niin. Menee vielä pitkään iltaan tässä myöhäiseen, että se liikkuu, mutta minä jatkan hommaa ja näihin puheisiin seuraan kertaan. Moro!